Hoh! Tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa mä pelaan From the Fogia, eli tällaista modpackia, missä on Herobrine. No siis, no mä en nyt oikeastaan tiedä. Aina mitä mä tiedän on se, että tässä on sellainen modi, kauhumodi, joka kuulee mummikin. Elikkä... Ole sinä hiljakana. Eiköhän aloiteta suoraan. Pum, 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 bam. Helppoa kuin mikä. Joo, mä ajattelin, että mä teen tässä sarjasta niinku ehkä semmoista niinku hyvät 13 episodea. En tiedä missä saan just tasan 13. Joo, kyllä ymmärrätte. Että ei oo semmonen hirveen lyhyt sarja, jos tää nyt onnistuu. Mä en tiedä, tässä on aika monta modia. Niin mun peli saattaa crashata välillä. Olisiko eti jotain rautaa täältä? Ei! Sepä onkin hieno juttu. Kattokaa tätä. Ah, ihana näky. Toinen. Oh. Ja kuka tietää, jos tässä sarjasta tulee hyvä, niin miksi mä en jopa tekis monta niinku seasonia, koska sitä voi olla season 1, se on season 2, season 33. Joo, tässä videossa mä varmaan haluaisin nyt... Okei. Okay. Niin, tässä videossa mä varmaan haluaisin saada rautafullit. Ja sitten varmaan tehdä no joku pikku kämppä. En tiedä. Jokin sellaista. Kyllä. Joo, nyt mä otan nää kaikki. Porkkanaa, porkkanaa, perunaa, perunaa. Punajuurta nyt ei tarvi kukkaa. Onko tää kyllä miten iso? Mä ajattelin, että pitäisikö mun tehdä tähän mun kämppä vaan. Tai jos mä yhdistäisin jonkun näistä kylän taloista vaikka sillä. Miten tärkeä arkku? Täällä on 1 leipä. Jipii. Oh, se on muuten blacksmith. Hell yeah. Rautajätti. Ihan nice. Ei mikään paras, mutta sä et. Oh, tässä on isompi farmi. Pitäisikö mun tappaa tää vai? Eiköhän nyt spawnaa vaan uudestaan. Ihan sama oikeastaan.
Noin. Ei kai täällä nyt ole ulotulossa yö jo. No, mutta ei se varmaan haittaa, mua vaan nukkuu. Joten mä saan nukkua 5 yötä, jos mun pitää valvoa. Kiitos. Sillä on 2 lasta sen. Mä tarvitsen tehdä kirpeen. Noin. Miksi sun talon sivulla on vehnää? Miten viisas tyyppi sä oikein oot? Ai, täällä asukkaan ketään. Mitäs mä tekisin tästä mun talon? Nää, en mä tiedä. Eikö siellä ole mitään vehnäpaaleja? Kurpitsoja. Mä tekee mieli ottaa näitä. Mulla on sellainen fiilis, että nää tulee auttamaan mua jossakin. Come on, please nyt ole jossain vehnää. Mikä tuo on? Oho, no tää näyttääkin hienolta. Mikä toi on? Ah, se on vaikka bugi. Mä veikkaan, että täällä talossa on nahkahousut. Ei oo. Ei saa tulla, mä oon käyttötalo. Mulla löydä hevosen, kun mulla on tämäkin sille. No. Ehkä mä otan koordinaatit tästä talosta ja tästä paikasta. Lähetti jotain muuta paikkaa. Tää on nyt tosi tyhjä kyllä. Täällä mitään? Ei. Hell no. Okei. En riko sitä sitten, jos on erobraille laittava. Lampaita. Vähän mietin, mihin mä tekisin mun talon. Näyttää kivalta. No herään nyt nää lampaat tästä. Onkohan tää turvallista mennä tänne? Pelottaa vähän. Haloo? Sulla on vaan kyläläinen kai. Joo. Terve! Kahdette player. Ketä on? Fear of the man. Okei. Okay. Nice. Tää nyt aika pimeä. Laita se lyhty takas johonkin. Teekö tää mitään? Ei kai. Mihin sä kattelet? Kyllä sä vaan lähet pois. Tuo vähän häiritsee tuo ääni. Tää tälleen. Täh. Boom. Mitä?
onko joku help me vai? Onko se don't leave? Mä tiedän. Eiköhän nyt siellä tupata tähän tämmönen pikkunen peissi. Mennään alas. Tässä on liian pimeätä, ei oo hyvä. Tohon soihtu, tohon soihtu, tohon soihtu, tohon soihtu, tohon soihtu ja tohon soihtu. Yks tässä on tämmönen? Noin. Siellä on yö. Siinä on ovea. No se onkin tosi kiva. Tässä on muuten kirjoituksia. Äänessä nyt jonkunlainen talo. Noin. Se on hieno. Okei. Se kiva. Joo joo. Kaksitoista. Mikä tää on? Ei tällaista, kiitos. Sun kuulee ääniä alhaalta. Siellä on mitään.